Tervetuloa mukaan yli 70-vuotiaille suunniteltuun kotijumppaan, missä harjoittelemme puolen tunnin ajan liikkuvuutta, tasapainoa sekä lihaskuntoa. Tätä jumppaa varten et tarvitse mitään harjoitusvälineitä. Ota mukaan tommonen tukeva selkänojallinen tuoli, koska harjoittelemme tänään istuen ja seisten. Ja jos sinulla on tasapainon puolesta ollut mitään haasteita, voit ottaa tukea siitä tuolin selkänojasta harjoituksia tehdessä, tai sitten valitse harjoittelupaikaksi sieltä kotoa semmonen kohta, missä on sopivasti tilaa ympärillä ja joku tukeva huonekalu, mistä voit tarvittaessa ottaa sitten tukea. Tuo tuoli kannattaa asettaa selkänoja seinää vasten niissä kohdissa, kun harjoitellaan istuen, niin se lisää myös sitä turvallisuutta harjoitellessa. Minun nimi on Neppi, olen fysioterapeutti ja ohjailen hetken päästä sinulle tämän harjoituksen. Näin, aloitellaan sitten päivän harjoitusta. Aloitetaan alkuverryttelun kanssa. Minä ohjaan sen istuen, mutta jos haluat, voit tehdä nämä samat liikkeet myös sitten seisten. Eli kumpi tuntuu tähän hetkeen sopivammalta istuen tai seisten harjoittelu, niin sen mukaan teet. Ojenna selkää suoraksi ja sieltä pyöritä hartioita taaksepäin. Jos istut, niin tuu vähän siihen tuolin etureunalle istumaan niin, että polvet on pikkasen koukussa ja jalkapohjat tukevasti siellä lattiassa kiinni. Hyvä. Pyöräytykset taaksepäin ja sitten takaa eteenpäin. Taas kuulostellaan vähän miltä se kroppa tuntuu, mitkä liikkeet ei tietenkään kipua saisi aiheuttaa. Hyvä. Pysäytä kädet sinne paikalleen ja nostetaan käsiä sivulle ja alas. Nosto, rystyset johtaa liikettä sieltä vaakatasoon ja alas. Nosto ja alas, koitat pitää hartiat rentoina. Lämmitellään koko kroppaa tässä alkuun. Sitten meillä on vuorossa vähän lihaskuntoharjoittelua siihen päälle. Sitten tasapainoa ja liikkuvuutta jumpan loppupuolella. Hyvä. Päästä kädet sinne rennoksi alas. Tuo jalat vähän vierekkäin ihan yhteen sinne. Ja sitten nostat ne auki ja yhteen. Auki ja yhteen. Eli molemmat jalat vuorotellen astuu auki ja yhteen. Ojennat taas, ryhdistät selkää, kädet voi roikkua siellä sivuilla. Tehdään ihan rauhallisessa tahdissa, tässä haetaan jalkojen rytmiä. Sieltä nostot ja takaisin yhteen. Pysäytä jalat paikalleen. Sama juttu eteen. Astut eteen, molemmat jalat astuu eteen ja molemmat jalat astuu taakse. Varpaat sinne pitkälle eteen tai siinä jos seisot, niin otat vaan askeleen eteenpäin ja taaksepäin. Seisten tehtäessä aina sitten niissä liikkeissä tietysti täytyy huomioida vähän sitä tasapainon puolta. Voit ottaa aina siitä tuolin selkänojasta tukea, jos tasapainon puolesta tarvitsee. Tietysti aina siinä jumppapaikassa on kanssa hyvä huomioida se, että siinä on riittävästi tilaa ympärillä ja ei ole mitään matoreunoja esimerkiksi tai liukuvaa alustaa siinä tehdessä. Hyvä. Vielä astut eteen ja taakse. Noin, jätetään jalat paikalle. Jalat jää sinne marssimaan, nostat polvea ylös. Sieltä ojennat taas. Tarkistat, ettei se selkä, joskus se saattaa vähän sinne lysyy taipua. Nyt otetaan ne samat kädet, nousee sinne sivulle ja jalat marssii. Lähdetään yhdistämään vähän käsien ja jalkojen liikettä. Voi aiheuttaa pieniä koordinaatiohaasteita tai vähän aivojumppaa tulee sitten kanssa samalla tehtyä. Hyvä, pysäytä kädet, koukista kädet ja ojenna. Koukistus ja ojennus. Koita jatkaa käsien liikettä samalla tavalla ja sitten jalat astuu auki ja yhteen. Kädet koukistuu ja ojentuu ja jalat astuu siellä auki ja yhteen. Tässä kun tehdään käsien ja jalkojen liikkeitä yhdessä, niin se on myös hyvä huomioida, että vaikka istuenkin harjoitellaan, niin se on aina tietenkin sydämelle vähän kuormittavampaa silloin, kun harjoitellaan tai käytetään niitä käsiä ja jalkoja yhtä aikaa, niin aina sitten jos tuntuu, että siitä haluaa keventää, niin voi jättää vaikka ne käsien liikkeet pois ja tehdä pelkästään jaloilla. Tai vaihtoehtoisesti sitten pelkästään käsien liikkeitä. Hyvä, pysäytä jalat paikalleen. Ojenna selkä suoraksi ja uudestaan pyöräytät hartioita taaksepäin. Syvät hengitykset sisään, puhaltelet ulos ja sitten takaa eteenpäin.
Noin, hyvä. Nyt voit tuoda jalkoja vähän auki sieltä. Lähdetään kurottamaan etuviistoon. Käsi hartialinjan korkeudella. Ja sieltä kurotus. Ja takaisin. Sama, jos teet seisten, niin pidä semmonen, voi olla jalat vähän leveämmässä haara-asennossa, hyvä tukipinta. Ja sieltä kurotat niin pitkälle, kun hyvin se tasapaino antaa myöden. Hyvä. Ja sitten pysäytys paikalleen. Selkä suoraksi, kädet ristiin rinnan päälle. Ja sieltä lähdetään tekemään vartalon kiertoa. Seisten tehdessä pyri pitämään se polvet, lantio mahdollisimman paikallaan niin, että tämä kiertoliike tulisi sieltä selästä pelkästään, ettet kierry korkkiruuville sieltä nilkoista saakka. Sieltä muutamat kierrot vielä. Hyvä. Pieni pysäytys. Voit hetkeksi päästää kädet sinne rennoksi alas. Ravisuttele vähän ranteita. Laita sormia nyrkkiä suoraksi. Hyvä. Ja tuodaan sitten käsiä vähän sinne alaspäin. Kyynärpäät lähelle kylkiä. Sieltä kämmenet on nyt alaspäin ja sieltä vielä kyynärvarren kiertoja. Kämmeniä ylöspäin ja alaspäin. Lämmitellään sieltä käsiä, kyynärvarsia vielä. Hyvä. Ja sitten päästät kädet alas, käsiä sinne vähän alaviistoon ja sieltä käännät taas olkapäistä saakka kämmeniä ylöspäin ja sinne taaksepäin. Nyt ajatukset, katsoppa minun, jos näet hyvin, niin olkapäät kiertyy sinne eteenpäin ja taaksepäin. Eteen ja taaksepäin. Kiertoliikettä haetaan sieltä olkapäistä saakka. Vähän saattaa se ryhti mennä kumarampaan siinä, kun olkapäät kiertyy eteenpäin ja sitten avausta sinne taaksepäin. Hyvä. Päästetään kädet sinne sivuille. Vielä uudestaan vähän jalkoja liikkeelle. Tuo jalat sinne ensin yhteen. Tehdään vuorotellen. Ensin lähdet marssimaan siitä paikalleen. Kädet heiluu siellä sivuilla. Sieltä astut auki. Tehdään 2 kertaa auki ja yhteen. Ja sitten 2 kertaa eteen ja taakse. Eteen ja taakse. Sitten taas auki. Ja yhteen jalat. Ja eteen ja taakse. Vähän erilaista rytmitystä haetaan, muutetaan liikettä. Hyvä. Ja vielä uudestaan eteen ja taakse. Eteen ja taakse. Hyvä. Vielä viimeinen kierros. Jalat auki. Ja eteen ja taakse. Hyvä. Pysäytä jalat sinne paikalle. Sieltä nostat kantapäitä ja varpaita tai sitten siinä seistessä nouset muutamat kerrat siitä varpaille. Siinä kohtaa voi ottaa vähän tuolista tarvittaessa tukea. Noin, hyvä. Siinä tuli meidän pysähytään siihen kohtaan hetkeksi aikaa, hengitä syvää sisään ja puhaltelet ulos. Siinä tuli meidän alkuverryttelystä valmista. Nyt voit halutessasi hörppästä vettä, jos siinä oli vesilasi tai juomapullo mukana. Pieni hengähdystauko ja jatketaan sitten meidän lihaskuntoliikkeiden kanssa. Sitä varten saat tulla takaisin istumaan tuoliin, jos et ole istumassa. Ja tänään me tehdään tämmönen reisilihasjumppa istuen ilman mitään harjoitusvälineitä. Eli ajatuksena on, että me vähän tehdään samoja lihaksia kuormittavia tänne etureiden lihaksille pääosin olevia liikkeitä ja vähän erilaisella rytmillä ja pidoilla niin saadaan sinne sitä harjoitusta sitten. Eli nyt ei tarvitse lisätä mitään nilkkapainoja sinne jalkoihin. Mutta aloitellaanpa sieltä ensin vuorotahtiin polven ojennusta. Rauhallinen ojennus. Samalla kun mä käännän vähän tuolia, niin näkyy sieltä sivuttaissuunnasta. Samalla kun ojennat polven suoraksi, niin vedät nilkkaa koukkuun. Ja nyt hidastetaan sitä tahtia. Nyt ei ajatella yhtään, että jalka nousisi sen korkeammalle.
nyt ajatukset pelkästään siinä polven ojennuksessa. Voit pitää ne kädet siinä reisien päällä. Eli aina kun se polvi ojentuu, ajatukset sinne etureiden lihaksiin, että ne sieltä jännittyy. Nilkkaa koukkuun samalla säären etupuolelta siellä. Lihakset tekee töitä ja myös sitten vähän voimistaa sitä reiden jännitystä tuo nilkan liike myös. Hyvä, vielä muutama kerta. Hyvä. Ja sitten pysähdys. Taputtelet reisiä sieltä vähän. Lämmitellään, rentoutetaan välissä. Seuraavana liikkeenä me tehdään muutama kerta taas. Me yhdistetään ensin polvennosto ja sitten se polven ojennus. Eli liike näyttää tältä. Pyrit pitää selän suorana. Vatsalihaksen kanssa saa vähän jännittää ja oikein työntää sitä ristiselkää sieltä suoremmaksi, ettei me mentäisi tämmöiseen asentoon. Pyrit sitä asentoa, vartaloasentoa sieltä hallita. Nostetaan polvia ylös, sitten ojennus, koukistus ja alas. Huomaat tästä pieni nosto, ojennus, koukistus ja alas. Tästä haetaan se tuvaa mukaan siitä tekemään ja alas. Hitaassa tahdissa nosto, ojennus, koukistus ja alas. Saatat huomata just siinä, kun polvia nostat suoraan ylöspäin ja sitten teet sitä ojennuksen, niin se saattaa se asento lähteä sinne taaksepäin. Älä nosta siinä tapauksessa, jos tuntuu, että kallistuu ihan automaattisesti sinne taaksepäin, niin tee pienempi polvennosto ylös ja sitten sieltä se ojennus, koukistus ja alas. Ja just siinä kohtaa, kun lähdet ojentamaan polvea, niin kiinnität huomiota, vähän niitä vatsalihaksia jännität ja koitat sitä selkää työntää sieltä suoremmaksi. Hyvä. Ja takaisin alas. Vielä tehdään muutama kerta. Hyvä. Ja sitten taas tauko. Vähän ravisutellaan. Nyt voit vähän tömisytellä niitä jalkoja siellä. Lattiaa vasten voit ottaa vaikka tuolin reunoista kiinni. Vuorotahtiin tehdä tämmöistä tömisytysjuoksua. Saadaan sinne jalkapohjille luille vähän iskutusta. Tai sitten ihan voit tömäyttää tällä tavalla molemmat jalat. Nostaa vähän polvia ylös ja tömäyttää sinne, täräyttää sinne lattiaa vasten. Hyvä. Ja sitten taas pieni seisahus, hengähys. Seuraavana liikkeenä me tehdään sitten suoran jalan nostoa. Edelleen etureiden lihaksille. Nyt vähän sieltä ylempää tulee myös lonkan etupuolelta lihakset töihin. Laita toinen jalka suoraksi. Nyt me tehdään samalla jalalla nämä liikkeet. Selkä suoraksi, hyvä ryhdikäs asento, hartiat rentoina. Polvi suorana, vedä nilkkaa koukkuun. Ja sitten sieltä nostetaan jalkaa suorana ylöspäin. Ja taas noston aikana pyri hallitteen selkä ja vartalo. Muistat hengitellä rauhallisesti liikettä tehdessä. Ja tässä olisi taas tavoitteena se ajatus, että tunnet siellä koko ajan pysyy se jännitys siellä etureiden lihaksissa. Siellä polvi pysyy suorana. Saatat tuntea siellä just lähempänä sitä nivustaivetta tai siellä lonkkanivelen etupuolella. Enempi siellä lihakset tekee sit kanssa töitä. Hyvä. Ja sitten seistua jalka takaisin toisen viereen ja toinen puoli. Sieltä ojennat taas jalan suoraksi. Nilkka koukussa, selkä suorana ja sieltä nosto ja alas. Ja tässä hyvä kuulostella, että jos tässä kohtaa liikkeet alkaa tuntumaan siellä reisissä, niin voi pitää vähän jo taukoa tai jatkat, jos se tuntuu sopivalta lihasten semmoiselta väsymiseltä tai tuntemuksilta, että aina tärkeä niitä omia tuntemuksia kuulostella siinä harjoitellessa. Hyvä. Ja vielä kerran nosto. Noin, hyvä. Sitten taas vähän sieltä taputellaan reisiä, voit vähän sieltä marssia paikallaan, ojennella rauhallisesti siellä alhaalla, liuuttaa varpaita eteenpäin, taaksepäin. Noin. Siinä tuli meillä vähän reisilihasjumppaa jo tehty. Tehdään vielä yksi kierros, näitä 3 liikettä sillä tavalla, että me tehdään aina 15 per liike. Ja sitten sen jälkeen, kun me ollaan ne tehty,
niin meillä on vuorossa seisomaan nousuja. Eli viimeistellään nuo päivän lihaskuntoliikkeet, reisijumppa sitten niillä seisomaan nousuilla. Mutta aloitetaan se ensimmäisestä liikkeestä kierros, eli se oli vaan se polven ojennus. Tehdään vuorotahtiin, ojennus ja alas. Vuorotahtiin sieltä. Rauhallinen, pyrit pysäyttämään sen liikkeen siellä ilmassa hetkeksi aikaa. Jännität oikein etureiden tiukaksi. Vedät nilkkaa koukkuun. Se oli 3. kerta. 4. kerta. Ja 5. kerta. Hyvä. Vähän voit ravisuttaa, mutta jatketaan saman tien siitä seuraavaa. Eli nyt tuli se polven nosto mukaan. Lonkan koukistus, polven nosto, ojennus, koukistus ja alas. Samalla tavalla vuorotahtiin. Ja nyt kiinnität erityistä huomiota sinne selkään. Jos huomaat, että jos liike aiheuttaa, että tätä liikettä tehdessä polveen ojentaessa tulee sinne kipua selästä, tulee vaikka säteilevää kipua sinne jalkoihin. Se voi olla sieltä alaselän madaltumista tai muista vaivoista johtuvaa kipua, niin sitten jätä se polven nosto siitä ylös. Kokeile, jos se pelkkä polven ojennus onnistuu hyvin kivuttomasti. Hyvä. Nyt mä vähän sekoisin laskuissa. Tehdään vielä 1 kerran. Eli polven nosto, ojennus, koukistus ja alas. Hyvä. Pieni ravisuttelu. Ojennetaan toinen jalka sinne suoraksi. 5 kertaa enää vaan nostetaan. Tehdään suoran jalan nostot. Selkä suorana, hartiat rentoina. Hengität rauhallisesti sisään ja puhaltelet ulos. Sieltä nilkka koukkuun ja jalan nosto ylös ja alas. Ylös ja alas. Hyvä. Sitten jalka takaisin koukkuun ja toinen puoli. Sieltä nosto ja alas. Nosto ja alas. Ja vielä viimeinen. Hyvä. Tuo jalat sinne vierekkäin. Jos et istunut, niin tuu istumaan siihen tuolin etureunalle. Seuraavaksi meillä on vuorossa seisomaan nousuja. Jos tiedät, että seisomaan nousut aiheuttaa vaikka polviin kipuja, voit jatkaa edelleen niiden polven ojennusten kanssa. Mutta muussa tapauksessa kokeilepa laittaa kädet ristiin siihen rinnan eteen, sieltä eteen taivutus ja nousu ylös. Ojenna lantio kunnolla suoraksi täällä ylhäällä ja sitten taas jarruttaen hallitusti takaisin alas. Jalat on siellä lantiolevyydessä, tehdään ihan uudestaan. Lantiolevyisessä haara-asennossa ja tarkista taas, että ne polvet ei mene yhteen, ei noustessa eikä istuutuessa. Eli polvet haetaan sitä polvien hallintaa. Hyvä, ja takaisin alas. Ylös ja alas. Tehdään vielä 3 kertaa, jos se tuntuu sopivalta. Ja näissä, niin kuin kaikissa liikkeissä, se kuulostelet sitä, miltä ne liikkeet tuntuu näissä jumpissa, kun teet. Siinä kohtaa, kun tuntuu, että vähän lihakset alkaa jo väsymään, jos tuntuu siltä, että jaksaa vielä tehdä, niin on ihan hyvä jatkaa. Se on hyvä jatkaa siinä kohtaa, että saa sinne lihaksille sitä ärsytystä ja kuormitusta ja riittävästi, ettei aina ihan heti lopeta, mutta tietysti kuulostelen sen, ettei mitään kipua, sitten pysähdys, mitään kipua sinne jalkoihin esimerkiksi tuu. Että se on vähän semmoista kanssa, että niihin oman kropan kuuntelua ja siihen vähän opettelua, että miltä erilaiset liikkeet ja harjoitukset tuntuu, milloin se on järkevämpää lopettaa vähän kesken ja milloin voi vielä jatkaa. Tärkeää tietysti missä tahansa liikkeessä me tehdään, niin siinä kohtaa, kun se alkaa tuntua raskaammalta, niin tärkeää, jos sitä jatkaa tekee vielä eteenpäin, niin että se tekniikka pysyy hyvänä. Että esimerkiksi seisomaan nousuissa, jos huomaa, että ne jalat lähtee menemään täältä näin ja koittaa pungeta itteensä ylös vähän toisella puolella tai muuten, niin siinä kohtaa
sitten se tekniikka voi olla mennyt vähän siihen suuntaan, että on parempi pitää sitten vähän taukoa. Tässä kohtaa, jos haluat, voit hörppäistä vähän vettä. Me tehdään vielä toisen kerran noita seisomaan nousuja ennen kuin siirrytään sitten tasapainoharjoituksiin tämän päivän jumpassa. Mutta voit hörppäistä siitä vettä ja sen jälkeen asettautua lähtöpisteeseen. Nyt tehdään uudelleen seisomaan nousuja ja seisomaan nousu määräväli on siitä 5-10 toistoa, että mikä tuntuu sopivalta. Minä teen nyt 10 kertaa. Jos se on hyvä, niin tuu vaan mukaan, teet vaikka suunnilleen samassa rytmissä, rauhallisessa tahdissa nousut. Ja voi vähän vaikka siihen istuutumisen hidastamiseen koittaa vähän kiinnittää huomiota. Eli tulisi semmoista jarruttavaa lihastyötä sinne reisilihaksille. Se oli minulla 3. kerta. 4. 5. 6. Ja yksi vaihtoehto on just, jos tuntuu vaikka, että jaksaa sen 5 kertaa vaan tehdä, niin sitten voi sen jälkeen istuen jatkaa vaikka niitä polven ojennuksia sitten siitä eteenpäin, tai pitää sitten ihan vaan taukoa sen loppuaika. Hyvä, vielä pari kertaa. Nousu ja takaisin alas. Tehdään vielä kerran. Hyvä. Ja sitten istuudut alas. Vähän voi ravisutella, taputella siinä. Noin. Siinä tuli meidän reisilihasjumppa tehtyä ja sitten me siirrytään tasapainoliikkeisiin. Meillä on jo 2/3 päivän jumpasta tullut tehtyä, niin jatketaan sitten tasapainoilujen kanssa. Tänään me testaillaan vähän se, jos et ole tasapainoharjoituksia tehnyt pienen hetken, niin testaillaan vähän sitä erilaisia tukipintoja. Haastetaan sitä tasapainoa kaventamalla, pienentämällä sitä tukipintaa. Mutta aloitetaan nyt ensin siitä, että tuot jalat sinne vähän lantiolevyiseen haara-asentoon tai jopa hieman leveämpään. Sieltä lähdetään tekemään painonsiirtoa puolelta toiselle. Aina molemmat jalat siis pysyy lattiassa, siellä päkijät, kantapäät pysyy lattiassa. Mutta haet sitä tuntumaa sieltä jalkoihin, että miltä se tuntuu, kun se paino siirtyy sinne toiselle puolelle ja toiselle puolelle. Selkeästi se paino kevenee sieltä toiselta jalalta ja toiselle puolelle tulee enemmän. Koitetaan hartiat päästä. Joskus tuntuu, että sitä alkaa jännittämään tuossa, kun keskittyy. Hartiat, kädet rentoina, hartiat rentoina. Hyvä. Ja sitten pysäytät liikkeen sinne, tuot jalat lähemmäs toisiaan, joko pienempään haara-asentoon, tai sitten ihan tuot jalat sinne yhteen. Tässä kohtaa aina voit ottaa, kun pienennetään sitä tukipintaa, vaihdetaan sitä asentoa, voit ottaa sieltä vähän se sormilla tukea. Ja sitten kun löytyy se tukeva asento sieltä, niin sitten päästään sitä tukea irti. Eli niin kuin monet kerrat ennenkin tasapainoliikkeessä olen sanonut, niin tavoitteena olisi löytää se sinulle sopivin asento, mikä tuntuu haastavalta, mutta niin, että pystyt sen kuitenkin hallita. Ajatuksena on, että just sieltä nilkkojen lihakset lähtee tekemään töitä, saattaa tuntua sieltä vähän jalkapohjissa, nilkoissa semmoista vapinaa hakemista, tulee sitä pientä huojuntaa, mutta ei kuitenkaan niin, että tuntuisi, että nyt menee sekunnin päästä ihan nurin. Samalla se, että otetaan tukea siitä silloin, kun haetaan sitä asentoa ja pyritään vaikka keventämään sitä tuen määrää niin, että otat vaikka sormen päällä vaan kiinni, niin se on myös tärkeää siinä tasapainoliikkeitä tehdessä, ettei me puristeta siellä rystyset valkoisena siitä vaikka tuolin reunasta tai jostain huonekalusta. Hyvä. Sitten vaihdetaan. Nyt mä annan 2 vaihtoehtoa. Tästä vaihdat niin, että tuot toisen jalan eteenpäin, eli puolitandem seisontaan. Edelleen molemmat jalat pysyy niillä samoilla urillaan. Tai sitten suoraan siitä tandem seisontaan, että jalat on peräkkäin. Eli kertauksena ja edelleenkin, jos tämä tuntuu, että jalat on yhdessä, niin tuntuu sopiva haastavalta, pysy siinä. Joko siihen, että jalat on perätysten
hartiat taas rennoksi, tai sitten sinne tandem-seisontaan, että ollaan ihan kapealla. Haetaan vaan sieltä, kuulostellaan, että mikä on sopivanlainen kohta, missä se oma tasapaino tänään on, että löytyykö se helposti. Voit sieltä palata taas sinne jalat vierekkäin ja vaihda jalkojen paikkaa niin, että se toinen jalka on siinä edempänä joko tandem-seisonnassa tai siinä, jos vaihdat sitä asentoa. Ja tässä kun me vaihdetaan sitä asentoa, että jompikumpi jalka on edessä, niin muistutan myös siitä, että huomioit sitä, että pyri siihen, että ne paino olisi yhtä paljon kummallakin jalalla. Eli ei oltaisi sillä tavalla tälle toisella jalalla taaemmalla tai etumaisella. Pyrit tasaamaan sitä painoa niin, että se olisi yhtä paljon kummallakin jalalla. Tämä voi olla, että huomaamatta automaattisesti se voi mennä se tandem-seisonta-asento sinne taaksepäin tai eteenpäin, varsinkin jos siellä on nivelkipu polvissa, niin sitä tulee herkästi huomaamattakin vältettyä sitä kipeämmän jalan päälle painon varaamista, niin pyrkii siihen vaan siihen tasapuolisuuteen siinä määrin, että jos ei nyt ole ihan 50 ja 50 se paino, mutta jos vaikka ees 30 ja 70 sitten se, että ei ole ihan vallan toisen jalan päällä se paino. Hyvä. Sitten taas tuo jalat sinne vierekkäin, vähän marssitaan siinä, nostelet jalkoja, voit heilauttaa käsiä siinä mukana. Pientä marssia pidetään jalat liikkeessä siinä ja sitten vähän sitä korvan tasapainoelintä haastetaan siinä määrin, että tässä marssiessa kävellessä, paikallaan marssiessa lähdet kääntämään sitä päätä puolelta toiselle. Vähän voit sieltä etuviistosta toiseen tai sitten ihan sinne sivusuuntaan katsoa. Kuulostele miltä, pysyykö jalat samalla tavalla liikkeessä, tuleeko heti vähän jotain huojuntaa. Jos tulee, niin tee vaan pienempi päänliike. Tai jatka marssia niin, että katse on sinne suoraan eteenpäin. Tässä kun me käännetään päätä, niin sitä korvan tasapainoelintä sieltä aktivoidaan pääliikkeellä, kuin myös se, että me ei sitä katsetta saada mihinkään tiettyyn pisteeseen pysäytettyä, niin silloin ei se ole helpottamassa sitä tasapainohallintaa. Ja tietysti aina tässä marssiessa riippuu, että kuinka korkealle sitä polvea nostaa. Voit testata, miltä onnistuu, kun koitat nostaa vähän korkeammalle ja edelleen vähän liikuttaa päätä. Niin siinä tulee sitten vähän se pidemmän aikainen se yhdellä jalalla seisontakohta, niin se vaan kanssa voi tehdä siitä liikkeestä vähän haastavamman. Hyvä. Ja sitten taas pysäytä pää sinne katse keskelle, pientä marssia siellä paikallaan. Hyvä. Pyöräytetään vähän hartioita. Ja sitten tuodaan jalkoja sinne vähän leveämpää haara-asentoa uudelleen. Meillä on vielä jumpassa jäljellä muutamat liikkuvuusharjoitukset ja venytykset, mitä me tehdään tässä seisten. Ja vähän tässä tulee sitä tasapainoa samalla sitten kanssa harjoiteltua. Nyt pyritään pitämään jalat siellä leveämmässä haara-asennossa, voi olla vähän polvet koukussa. Tässä kohtaa hyvin voi ottaa alkuun siitä tuolin reunasta, jos se tuoli on vaikka tuossa edessä, niin silloin se on ehkä parhaimmassa tukipaikassa. Minä pidän sen tuolla sivussa, niin näette. Eli sieltä kurotat kädellä vastakkaisen jalan sääreen ja sitten tullaan takaisin ylös. Mennään, paino siirtyy toiselle puolelle, polvi sieltä vähän koukistuu. Kurotat, se voi olla se sääri, polven sisäosa, tai jos hyvin liikkuvuus antaa myöden, niin vähän sinne alaspäin nilkkaan varpaisiin. Tärkeintä on, että saat sen asennon pysymään hallittuna, pääset sieltä, kun meet alaspäin, katse menee sinne alaspäin varpaisiin, kun nostat katseen takaisin ylös, ei tule liikaa huojutusta, tehdään liike hitaassa tahdissa. Se vaatii myös sieltä lihaksilta vähän sitä hallintaa eri tavalla. Ja ylös. Hyvä. Tulee painonsiirtoa. Vähän sinne reisilihaksille toki myös, kun täytyy jarruttaa, polvi koukistuu. Ja sieltä
ylös. Liike voi todellakin olla vähän pienempi, ei tarvi mennä sinne alas saakka. Ja saatat huomata, jos vaikka polvissa on jotain tuntemuksia, niin saatat toisella puolella päästä vähän syvemmälle kuin toisella. Hyvä. Ja sitten pysäytys ylös, tuo jalat vierekkäin. Vähän pyöritellään hartioita ja marssit siinä. Hyvä. Ravisuttelut. Viimeisenä otetaan sitten vähän sinne lonkankoukistajille pohkeille venytystä. Siinä me otetaan tämä tuoli apulaiseksi. Tuu tuolin taakse niin, että takana on myös siinä tilaa. Kummallakin kädellä tuolista kiinni ja sieltä otat pitkän askeleen taakse. Kantapää käy siellä lattiassa, pieni pito. Ja sitten astut takaisin toisen viereen. Ja uudestaan askel taakse. Kantapäätä lattiaan. Pohkeeseen venytyksen tunnetta. Hyvä. Jalat vierekkäin. Ja sitten uudestaan. Nyt me otetaan vähän lyhyempi askel taaksepäin ja kantapää jää ilmaan. Sieltä ojennat selkää suoraksi ja päästät polvia vähän koukkuun. Lonkan koukistajille venytys. Hyvä. Ja toinen jalka toisen viereen. Ja sama juttu vielä toiselle puolelle. Askel sinne taakse. Kantapää jää ilmaan. Koukistat vähän polvia. Pidetään selkä suorana. Tai voit vähän jopa nojata sinne taaksepäin. Ja haetaan tänne lonkan etupuolelle pieni venytys. Hyvä. Noin. Ja sitten astutaan takaisin siihen, jalat vierekkäin, vähän ravisutellaan, heilutellaan jalkoja. Näin. Siitä tuli valmista meidän tämmöisestä tasapainoliikkuvuus-lihaskuntojumpasta. Toivottavasti nämä liikkeet tuntuu sopivilta ja oli tämmöinen hyvä kevyt harjoitus tähän päivään. Ja jos et ole vielä tilannut Nettijumppien YouTube-kanavaa, niin se onnistuu tästä videoyhteydestä. Kiitos kun olit mukana ja nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!